Elokuun toisena päivänä iltapäiväharjoituksen aiheena oli lyönnin terää vastaan. Ensimmäiseksi meidän harjoitettiin tämmöinen lämmittelyharjoitus, jossa voi käyttää tätä kvarttilyöntiä terää vastaan siten, että annetaan se kvarttilyönti ja sen jälkeen ranteeseen ja päähän. Tämä on nimenomaan drilli, että se ei aivan mitään niin käytännön applikaatiot tietenkään tuolla tulee suoraan. Mutta ensimmäisessä vaiheessa niin taaskin ope tekee etäisyyden, oppilas antaa iskun. Sen jälkeen sitten seuraavassa vaiheessa niin voidaan paikaltaan pyytää oppilas paikalle askeleella. Sitten ottamalla puoli askelta takajalalla niin voidaan kutsua oppilas syöksyyn. Ja lopuksi sitten ottamalla kokonainen askel, niin askelsyöksy. Ja koko ajan tietysti niin, että myös ranne on. Ja tähän saadaan sitten pientä liikettä mukaan sillä tavoin, otetaan ja tarjotaan se näin. Tai pysähdytään, jolloin oppilas liikkuu. Ja kutsutaan syöksylle. Just. Ja sitten voi olla vielä niin, että kutsutaan askelsyöksylle. Ja lopuksi voi antaa vielä väistöriposta. Okei. Sitten meillä oli tähän niin oppitunti signalointiin. Meillä oli se, että miten saadaan kutsuttua hamaraisku, joka tapahtuu siis sillä tavoin, että isku annetaan hamaralla tai terää vastaan hamaralla ja sen jälkeen poskeen, jolloin vastustajan väistö ohjaisi sen myöskin sinne omaan poskeen. Eli tämä on nopea ja hyvä tapa säädellä hyvin spesifinen liike. Miten nämä kutsutaan verrattuna sitten taas kvarttibiit. Ja se tapahtuu niin, että hamarabiit kutsutaan tuomalla terä eteen, kun taas kvartbiit kutsutaan tuomalla aselinja. Yleensä kvartbiit annetaan sinne päähän. Näin. Ja nämä pystytään tuomaan siten sitten niin tämä meidän askelsyöksyharjoitukseen mukaan. Askelsyöksy etäisyydellä kutsu ja kvartbiit. Tai kutsu ja hamarabiit. Ja samoin puolustava aselinjan luonnollisesti on epälooginen, joten sitä ei sinne tuodakaan, mutta meillähän on puolustava repertuaari ja siinäkin käyttää tietysti pitkää etäisyyttä. Niin silloin voidaan myöskin tai sitten niin, että pysähtyy ja silloin voidaan tuoda askeleen tai syöksyllä sitten tämä hamarabiit. Vasureista sen verran mainittakoon, että jos vasuri ei pysty tekemään tätä kvartbiittiä silleen, että kun tuodaan aselinja, vaan sen sijaan hän tekee kiertoterssibiitin tämmöiseen. Ja sen jälkeen antaa syöksyllä. Vasurit on ongelmallisia kaikki. Tänään oli sellainen puolustava tunti, missä kaikki rakennetaankin sen kautta, että ope on hyökkääjä. Tulee ja sen jälkeen kun on vähän pidempi etäisyys ja ope tekee tempovaihdokset, oppilas antaa puolivaleen, johon opettaja sitten antaa sille ratkaisuehdotuksen joko suoralla hyökkäyksellä niin, että tulee väistöriposti, tai sitten vastahyökkäyksellä. Eli näin. Ja tähän voi tuoda sitten pidemmälle ehtineille mukaan myöskin sen, että mennään eteenpäin, niin tulee taas se aika, sen jälkeen tuleekin ratkaisu, näin. Tai sitten jopa niin, että kun se suunnanvaihdos tulee, niin ope säikähtää ja sitten alkaakin hyökkäys taas. Ja siihen voi tuoda kaikki mukaan, mitä aikaisemminkin on ollut. Myöskin sitten kutsut eri linjoihin. Sitten lopuksi me opiskeltiin myöskin flenchiä. Ja harjoiteltiin vastahyökkäystä flenchillä niin, että suljetaan sen jälkeen kvartteli. Ope tulee eteenpäin. Ja oppilas kutsusta antaa iskun päähän ja sen jälkeen sitten sulkee kvartin ja tää suorittaa flenchi. Yes.